Miau! Minun nääkä! Halu minä hyö kiiri. Rouskis, apua. Rouskis. Oliko hyvä? Makea. Täydeltä. Morjesta täältä Merikarvialta ja nyt kerron tässä vähän menneen kevään ja kesän kuulumisista. HNMP:n keikka oli Merikarvialla työkeskuksessa tässä alkukeväästä. Sauna-iltaa vietimme Merikämpingillä yhtenä iltana kesäkuussa. Elokuvaleirillä olimme 3 päivää elokuussa myöskin Merikämpingillä ja siellä teimme valmiiksi Oura ja Ouraluoto aiheisen elokuvan. Tänä aamuna me lähdimme siinä vähän ennen 10:00 Merikarvian Kroakan satamasta Ristimäen Tapion veneellä tänne Ouraluodon luotsiasemalle. Puheenjohtajatapaaminen oli myös elokuussa Merikarvialla ja siellä suunnittelimme perustavamme meidän omaa yhdistystä. Pohdimme myös Arin jäädessä eläkkeelle vuonna 2024, että kuka tulee tilalle ja jatkajaksi sen jälkeen. Nyt 19.9. alkoi meidän mediapiiri. Vaarana oli, että meidän piiri ei ala lainkaan, koska olisi ollut maksullinen meille. Nyt näyttää hyvältä. Saatiin Tukiliitolta avustusta ja iso kiitokset kuuluu sitten heille. Merikarvian mediapiiri toimittaa kaikille hyvää syksyn jatkoa.